Moikka mun katsojat! Tänään mä Storybryn laitan Gaggle tänne kaappiin. Ja sit kysytään Gagglelta, että mitä Gaggle näkee siellä. No, tässä on lamppu, niin Gaggle voi katsoa näitä. Okei. Nyt mä laitan oven kiinni. Gaggle, mitä sä näet siellä? Minecraft-oreja. No mitä oreja? Diamondia. Okei, tää on sun laatikkari. Näet sä jotain muuta? Kultaa. Näet sä netheräittiä? Näet sä nethereittiä? Mitä se on? Ne riastajat ja se musta armori. Ne mustat armorit. Sitä ei ole täällä. No ei nyt. No näet sä kvarttia? Jaa. Okei. Moi moi, nyt sä